Niin. Mä niin terve vuonna. Nyt ei tehdä linkkomisvideo, mutta... Ja tuo... Löpötilanne tässä, niin... Se on lämpimässä sitä. Löpötilanne tuota nyt vähän. Kehtäisi lopettaa tätä jo. Iso homma on tuota ilmata tuonne. Tässä on ne iso veli tässä tämä. Millä se mimittori sen nyt kun... Tuolla on nyt tuo. Tuossa on tuo mittalaite. Tässä katoo sen, mutta yllenköhän minä ottaa pois. Siitä se läksi. Pitää mitata tällä kepillä suoraan tuosta. Tuosta laitetaan tuo korkki ensin. Kolitsa on tankkeen. Kolitsa on vähän tuolla, että mihin nyt. Mihin luoda tuon mittarin nyt, kun ei ole Androja kunnossa. Tää mennään. Paljon tässä ei tuon. Keppi on niin minua. Tuota verran on. Kuusi senttiä. Ei ole paljon, ei. Mie en tuota. Nyt kun se aikko on, niin mie laitan. Nähän tuo tuonne väliin. Ettei tää katon rajan laittu sitä. Panin tuohon nyt sen. Mie käyn hakemassa asteen tuolta, mutta se onkaan painava liian minulle nyt. Tuosta on. Mä olin lähtenyt pois. Se on liian painava, niin mie puolitan sen ensin tuossa. Ihan kuin olisi kissa jossain käynyt siellä jo. Vähän tuntuu. Hajusta mietellen. Ensin puolitan sen. Mulla on 20 tuolla on. Joo, palataan. No niin, mie. Kyllä hakemassa tuon. Mie koitan kuattua tuosta nyt. Mie koitan tuosta. Kuattua tuosta isosta pöntöstä. En mie ruvennut sitä. En mie ruvennut sitä puolittamaan. Pitää koittaa kuattua. Jaksaa tuolla. Sitten pannaan tämmönen. Täällä on hyvä kuatta, kun tässä on tämä. Hyvä kuatta, kun tää iso on tuo. Iso on reikäinen tuo on. Näkyykö sitä mitään tuosta nyt? Krotta. Rukkaset kätteen tuosta ja... Tää on pimmeä vähän, mutta... Pimmeä on vähän. Oikellaan tuosta. Korkki auki. Oi vittu, nyt se tästä lentää. Saatana tuo korkki. Syölerin väliin lentää, niin sitten se on ehtimistä. Oi saatana, mun on vaan. Aina. Joo, voi mennä. Tää on tätä kallista.
Tänne se on alas suuntaan asteen tähän. Tää on talviluottu. Ja sit tää 30 pakkasta 40. Ilmaa ei saa hörppiä kuin kalat kuivana muualla. Ja selällä tuo. Alas on tuo pönttö, niin se annuu noppeni. Ja tähän pohjaan reikä tuon. Tuonne vähän maahan alusta. Mennään tuonne tankin pihalle vähän. Mistähän se hetki tippui sinne? Tässä se tippu sekki. Oi bebe. Tähän tuo pois. Kyllä se vähän valuu tuonne tankin pieni. Mistä se sekki turmasi? Vähän jää tuonne. Pohjaan jää vähän yli, mutta tänne väliin vähän tähän jää pinnalla, kun se pitää olla vaan. Tässä olla ne nykyaikaiset ne säiliöt ja pumpu. Tästä nyt tässä niin mukavasti tuli. Tästä yli puoli tankkiä tuli, missä on hattaa kyllä. Riittää ihan pitemmäksi aikaa, tässä pois tältä välistä pieltä nämä. Sinne kun pöly mennään, niin sitten sinne on tarttuu kiinni kaikki tuo sitten. No niin. Tähän tuo ratti pois tuota. Minun paska härihtyä tuossa aina on eissä. Mitäkin paska elukotan? Nähän rätti tuo suojas tähän. Ei vaan lunta tuolla. Ottaa pois tuolla. Voisi ottaa piuhatusta seinästä joo. Siitä ajattelin mulle ne. Mä enkä rukkaset nähtää, ei mennyt. Tähän tuodusta ensin. Ja ralli jäpe. Siinä on nyt massikas. Massikka on tankattu siinä. Ei
Ihan pönttö poistetaan. Tuossa nyt on ruuvi kiritty tuohon. Minä laitoin uuden ruuvi siihen, kun oli mennä. Yksi oli kulunut niin paha, niin ohkeis mennyt, että meni iltapiloille menekin, kun tuon ruuvin kirin tuosta. Ei kestänyt oikein vielä paikat. Nyt pannaanpas kanttiin, että tuonne pihalle ajan tuohon sen. Tuohon. Lämpimän laitan, kun se. Vaikka se tuu mittari noussuu tuossa vähän, mutta se ei pidä paikkansa vielä. Joo. Linkovideo tullu liikko. Tullu on linkovideoita, niin mie. Pitää katsoa, että keksis muuta sitten tässä. Eilen oli tuossa. Eilen oli ylimääräistä vähän tuossa. Käy tuossa vieressä tuota. Siinä meni vähän aikaa. Ihan mukava. Ihan mukava, kun kävi tuota. Tekemässä juttuu tuossa. Nyt mä vien tuon tien tuossa, kun tien käy vähän käytössä. Vähän lämpimpää vähän tuon. Lämpimpää tuo kone tuossa ja vien nuo asteet pois. Joo, kiitoksia. Hallaillaan tuossa. Hallaillaan myöhemmin. Ei kun vaan moittamaan kautta.
kuuma tähän koko ottaa lämpöä niin paljon, että jääkaan lunkku mennä auki tänne, kun kolahti tuossa vuorineen tuo rope sinne, jos on mennyt. Eipä kuule heilu tuo ennen. Ei heilu, ei. Mikä se laatikossa? Tuo on kyllä kiinnostaa. Onko joku pannut pelapaketin tänne? Mikähän tää oli? Mikä tää on? Onko tää katsoja posti? Koitan poistua. En mie tilannu mitään. Tää on tuu kiinnostunut. Tää on lasittia. Mä tein Kiina. Tätä kiinnosta. Nyt on lahit tiehässä. Mitä miu on? Tämä on pojaali. Pojaali tuo. Tuolla se tekkö tuo. Mä en ole ennen nähnyt miten. Kova viri, ilman viri tuossa. Joku on. Tavi turtaa poikki. Kiveen käy. Mulla oli kivi tuolla reunassa. Et mie nyt vähän perun puheita. Tuossa tuli kuiski tämmönen postijuttu ja tää. Posti juttu tää linkohomma. Kallailla. Kallaillaan, kiitoksia. Moikka.